No niin. Huomenta vaan ja terve täältä tammikalenterista. Reipas kopla on taas lähtenyt aamupatikalle ja mukana on tietenkin Pyry ja patikkarakki ässä. Matkana on kohti metsää. Joo, huomenta vaan. Tultiin tuolta Ruissalon kuntoradan suunnasta ja kuntorataa myötäille jatketaan tästä eteenpäin kohti Laavua. Ja siellä sitten erkanee Portimon polulle, niin me jatketaan sitten Portimon polkuja pitkin, että päästään Laavulle perille. Ja itse asiassa eihän ole muuten pakko tullakaan sieltä välttämättä, jos ei halua Ruissalon urheilupuistosta asti, vaan Riuhtantien ja Puuropytyntien risteyksessähän on sellainen pieni parkkipaikka. Aivan. Johon voi jättää auton, niin sitten pääsee nopeammin tuohon kuntoradalle. Se on miten nyt kukakin haluaa, mutta me tehtiin tämmönen ratkaisu. Tällä kertaa näin. Jatketaan matka. Jatketaan. Täällä ollaan. Meillä on 3 kilsaa siinä taas tullut. Joo, niin taitaa vissiin suurin piirtein olla. Täällä on vielä hiekkakasa levittämättä. Tää on tarkoitus tuohon Laavun eteen rakentaa semmonen uusi sorapatja ja nostaa vähän tuota Laavua ylöspäin, putsata se ja ehkä laittaa vähän jotakin väriöljyä päälle. Ja tosiaan tulee sitten uusi tulisija ja tämän hiekkapatjan avulla saadaan sitten salaojitettua se sadevesi, mikä siihen tulisijaan sataa. Niin sieltä tämän sorapatjan alta, että se menee joko tuonne Laavun alle tai vähän kauemmaskin, niin sitten se tuhkavesi ei valu siihen tulisijan ympärille, niin kuin se nyt tässä, kun se on tuossa kallion päällä, niin aivan. Se on vähän semmoinen epämiellyttävä sitten tallustaa siinä tuhkassa. Mutta katsotaan minkälainen tästä talvesta tulee, mihin vaiheeseen se remontti sitten sijoittuu, vai meneekö sitten keväällä. Joo. Kun ei näistä etelän talvista nykyään enää tiedä etukäteen. Hyvä on Laavu nyt teki, mutta vielä parempi tulevaisuus. Joo, eiköhän laiteta tulla. Laitetaan tulla.